No niin, moro vaan kaikille. Meikäläisen nimi on Jantelox ja tervetuloa uuden videopariin. Tappara on terästä. Joo, näin se vaan on. Mä muistan sen jossain TikTok-livessä. Mä rupes spämmäämään sitä, että TPS voittaa tappara ja jenne, mutta en vastannut siihen ollenkaan, koska ei mua aina kiinnosta vastata sille enää tuosta jutusta. Mut hyvin tiesin, että Tappara vie tämäkin kauden ja jo oikea se osoitteeseen meni. Ja joo. Mut ensi kaudella vois voittaa joku muu välillä kuin Tappara. TPS ei aina saa voittaa ollenkaan, mutta joku muu kiva joukkue vois voittaa. Vaikka Asset tai joku muu. Et näin poispäin. Joo. Tappara on terästä, niin kuin yhdessä laulussa sanotaankin, niin. Ja se taitaa pitää paikkansa. Näin on. Mitä mä oon koko ajan sanonut, että Tappara vie tämänkin kauden. Niinhän mä olin koko ajan oikeassa. Että Tappara vie tämänkin kauden ja se on nyt nää, ketä vie sitten ensi kauden. Ensi kauden tosiaan, joo. Joo. Näin on. Aika jännää, että Tappara on voittanut jo 4 kertaa. Peräkkäin. Mä ajan heti tämän vuoden kauden alussa. Nopeasti sanomaan, että TPS menee jo aikaisemmin kesälomalle kuin Tappara. Ja niin mä olin oikeassa.
Ei TPS on epäriä. Mut joo, tää video taitaa olla nyt, tässä on rumbo. Tilaa mun kanavaa huhtikuun kunniaksi. Ette missä mitä videoita, kun tilatte kanavan. Ja laita ilmoituskellon päälle. Joo.